Herättävä podcast. Körttiradio. Kuule kyllä. Seinäjoen herättäjäjuhlilla 2023 Körttiradion yöradiossa Emilia Karhu ja Osmo Kangas keskustelivat toivosta ja toivottomuudesta. Tekijänoikeussyistä tallenteessa on vain puhetta ja ohjelmassa kuultu musiikki on kuunneltavissa esimerkiksi Spotify-palvelussa. Sinne meni Mika Nuorva ja nyt ollaan Osmo ja Emilia täällä iltalampun valossa ja hyvää iltaa kaikille kuulijoille. Toivotetaan oikein hyvää yöradiota kaikille, jotka siellä laitteittensa äärellä on mukana. Onpas kiva, kun on taas tämä vaihe, että kyllä. Körttiradion yöradio alkamassa. Niin. Siitähän on aika lailla tasa 1 vuosi ja viikko vai miten se meni? Vai oliko ne Joensuun juhlat normaali herättäjäjuhla-aikaa vai muistatko sä enää vanhoja asioita? Mä luulen, että siitä saattaa olla jopa melkein 2 viikkoa ja vuosi. No niin. Se oli ihan kuun vaihteessa ja nyt ollaan jo puolivälissä, mutta no niin, yhtä kaikki. Niin, ja kun me yritettiin miettiä, että milloin me tämä yöradiokonsepti lanseerattiin, niin se taisi olla silloin koronavuonna, kun ne ei ollut oikeita juhlia ikään kuin ollenkaan, vaan pelkät juhlat täällä Körttiradiossa. Niin, ne oli semmoiset juhlat, että Körttiradio toimi siellä Seuratuvalla Helsingissä, Kampissa. Joo. Ja sitten osa näistä seuroista oli etukäteen tallennettu eri puolilla Suomea. Näinhän se meni, joo. Ja sitten siihen iltaohjelmaan kehitimme sitten tällaisen yöradion jotenkin vähän spontaanisti ja sitten se on jäänyt päälle. Tämä on ollut mukava tehdä. Kyllä. Joo, ja tänään meillä on teemana toivo ja toivottomuus ja toivon ja toivottomuuden laulut. Ja mä hiukan tällä kuluneella viikolla keittiön pöydän ääressä mietin, että mitä kaikkia kysymyksiä nousee mieleen, kun pohtii tätä teemaa. Ja tosi paljon nousi kysymyksiä. Mä voisin tässä vähän listailla, että mitä kaikkea nousi mieleen. Tietysti ihan ensimmäisenä se, että mitä toivo on ja mihin se niin kuin lopulta perustuu. Ja sitten, että minkä varassa toivo elää ja kuolee. Ja onko olemassa turhaa toivoa. Ja kuinka paljon muut ihmiset voi kantaa toivoa semmoisen ihmisen puolesta, joka on vaipunut toivottomuuteen. Ja voiko tällä kannattelulla saada aikaan sen, että ihminen taas uudelleen löytää sen toivon. Ja mistä kaikesta riippuu yksilön epätoivon syvyys. Ja sitäkin pähkäilen, että onko toivo tämmöinen elämän asenne tai luonteenpiirre tai jopa valinta. Vai onko se jotain niin kuin aivan ihmisen ulkopuolella olevaa ja ulkopuolelta tulevaa tai jotain, mihin ei voi oikein vaikuttaa itse. Ja pitääkö toivo yllä elämää vai ylläpitääkö elämä toivoa? Vai onko sillä väliä, miten päin se menee? Ja onko elämä ylipäätään mahdollista ilman jonkunlaista tämmöistä toivon näköalaa? Ja liittyykö onni ja toivo yhteen vai voiko ilman toivoakin elää hyvää elämää? Ja tarvitseeko toivon olla realistista, että se olisi niin kuin totta vai kuuluuko jopa toivon syvimpään olemukseen jonkunlainen realiteettien rajojen ylittäminen, eli ikään kuin toivo silloinkin, kun toivoa ei ole. Toisaalta voiko edes olla tilannetta, jossa mitään toivoa ei ole, jos elämä kumminkin jatkuu? Ja sitten tämä maapallo ja ihmiskunnan tulevaisuus, mitä toivolla on sanottavaa, kun ilmastonmuutos kiihdyttää vauhtia, mutta täytyy sanoa, että siinä toimittajana kyllä oikealla alalla, koska toimittajan pitää kysyä kysymyksiä ja sä oot löytänyt valtavan monta tulokulmaa ja kysymystä tämän teeman ympärillä.
Joo, ja jos me kaikkiin näihin nyt kun pyritään löytämään vastaukset, niin meillä on pitkä yö. Joo, mutta ehkä me ei ihan kaikkia nyt kuitenkaan pystytä vastaamaan. Tuossa on aika isoja kysymyksiä ja mä melkein sanoisin, että olisi aika masentavaa, jos me luultaisiin, että voitaisiin vastata näistä yhteenkään, anteeksi vaan. Niin, kyllä. Mutta tämmöinen niin pallottelu ja pähkäily, niin sehän on kyllä, se on kivaa ja antoisaa ja toivottavasti antaa jotakin kuulijoillekin ja kiva, että voidaan niin kuin yhdessä Körttiradion kuuntelijoiden kanssa näiden asioiden äärelle asettua. Mä ajattelin, että mä samalla kun mä näitä pähkäilin, mä selasin mun vanhoja muistikirjoja. Mulla on ollut sellainen tapa varmaan ainakin 20-30 vuotta, että kun mä luen jostakin vaikka romaanista tai lehtileikkeestä tai ihan mistä tahansa jonkun kiinnostavan ajatuksen, niin mä kirjaan sen ylös semmoiseen muistikirjaan ja erilaisista teemoista on sitten tullut aika paljon muistiinpanoja elämän varrella. Ja nyt tavallaan tämän toivokysymyksen näkökulmasta niin jotenkin ilmeisenä tuli mieleen toi Maaret Kallio, kun hän on kirjoittanut ihan sellaisen kirjan, oliko se Voimana toivo tai jotakin. Joo. Ja ajattelin, että jos me tässä virittäydytään toivon tunnelmiin yhden tämmöisen pienen Maaret Kallio-sitaatin avulla. Hänen mukaansa toivo on väkevä mielen ja elämän voima. Toivo on valo, johon luotamme pimeässä. Se on myötätunto, jolla kestämme katsoa kohti hankalaa. Toivo on elävää ja tuntevaa ihmisyyttä. Se on voima, jolla ryhdymme sanoista tekoihin. Se on myös tarvitsevuutta, jonka hellyydellä tartumme ketjuun toinen toistemme turvaksi. Kun olemme toivossamme vahvoja, kykenemme paremmin vaikuttamaan teoin siellä, missä se on mahdollista, ja toisaalta sopeutumaan siihen, mikä ei ole omissa käsissämme. Mutta sä olet, Osmo, erityisesti panostanut tämän illan osalta näihin biisivalintoihin, niin mikäs biisi sulle tulisi ekana mieleen, jos sun pitäisi valita meille kuunneltavaksi joku semmoinen kappale, joka kertoo toivosta, eli kuvaa niin kuin olennaisesti sitä, missä toivossa on kysymys ja miksi päädyit siihen biisiin, mihin päädyit? Meillähän on ollut tavallaan tiedossa tämä yöradion-lähetys ja tämä teemakin jo jonkin aikaa. Ja mä oon mielessäni pyöritellyt näitä kysymyksiä, että mitkä biisit tähän liittyisi. Ja mä huomasin sen, että aika paljon nousi mieleen samoja biisejä kuin viime vuoden yöradiossa, jossa taas aiheena oli lohtu juhlien teeman myötä. Onhan ne asiat vähän sisaruksia. Ne on selkeästi sisaruksia, lohtu ja toivo. Jos on joku, joka lohduttaa tai jos löytää jostakin lohtua, niin se elättää myös toivoa. Jos on lohduton, niin on aika toivoton. Ne monet kappaleet, musiikit, jotka jollakin tavalla minussa herättää ajatuksia toivosta, niin ne on myös semmoisia, jotka on lohduttavia. Mm-hmm. Että mä en semmoista niin kuin optimaalista pajatson tyhjentävää toivoa käsittelevää biisiä valitettavasti löytänyt, tai ehkä onneksi, mutta yksi semmoinen niin kuin ehkä niin kuin omalle sukupolvellekin semmoinen ilmiselvä biisi on. Ja mä tajusin, että tämän suomenkielisen kappaleen alkuperäinen suomenkielinen esittäjä on myös esiintynyt herättäjäjuhlilla. Okei. Paljasta ensin tämä esittäjä. Eero Raittinen. Eero Raittinen. Eeron ja Jussin Eero. Ja se biisi on tietysti Kesaraa, eli toivotaan. Katsotaanpa, lähtisikö se tästä. Mä ensimmäistä kertaa nyt tämän koneen kautta näitä aukaisemassa, mutta kyllä se ehkä tuosta lähtee, kun vähän napauttaa.
Toivotaan, kyllä, että auttaisimme ystävää. Siinä on vähän semmoinen utopian maku tämän biisin kuvassa toivosta. En oikein usko rauhan kestävän, mutta toivotaan. Niin. Ja tietysti ehkä tuo, että viholliset löysivät kättä, niin on semmoinen jossain määrin utopistinen haave, mutta mutta toisaalta aika raamatullinen. Kyllä. Ja eikä ei se ystävä auttaminen sinänsä, se ei musta tunnu epärealistiselta, että niin. Kyllä kai sitä auttamishalua on. Joo, mä nyt ihan tarkkaan muista, että mikä tämän kappaleen julkaisuvuosi, ja kuka oli tehnyt nämä suomalaiset sanat. No, nyt on tehnyt taustatyön huonosti, mutta sieltä 70-luvun alusta se kuitenkin on. Sympaattinen ralli. Niin, kyllä. Ja monta modulaatiota. Aina mennään enemmän ja enemmän kohti korkeuksia. Joo. Kyllä. Mutta jos sä mietit, Osmo, tätä toivoa, niin mitä sun mielestä niin kuin toivo on tai ei ole? Mulla tuli mieleen tuossa jo äsken, kun lueskelit mitä olit pohtinut. Kalliota. Niin, joo, ja sitten näitä sun omia pohdintoja. Mä kuuntelin joku aika sitten semmoisen radio-ohjelman, jossa haastateltiin onnellisuustutkijaa. Taisi olla Eero Ojanen nimeltään. Ja siinä ohjelmassa tuli ilmi semmoinen ajatus, että tutkimusten mukaan onnellisuudesta voi olla aika iso osakin geeneistä. Joo. Ja mietin, tässä onnellisuus on myös niin kuin tämän toivon, jos ajatellaan toivoa semmoisena elämänasenteena, toiveikkuutena ja luonteen ominaisuutena, niin saattaahan olla, että sekin on vähän kiinni geeneistä. Että se on vähän semmoinen niin kuin arpajaisvoitto, että jos on saanut semmoiset geenit, että on perusluonteeltaan toiveikas. Siis ihan varmasti näin, mutta tavallaan sitten mä itse olen miettinyt sitä, että toisaalta siinä on olennaista myös se, että se toivo ei saa silti levätä niin kuin mun ja mun geenien ja mun luonteen varassa, koska se on silloin niin kuin jotenkin niin epäreilu kuvio, vaikka nykyään on aika muodikasta ajatella, että ikään voi itse aina valita, miten asennoituu niihin asioihin, mitä elämässä kohtaa, että vaikka ikään kuin tapahtuisi mitä, niin meillä on valta päättää, että miten me suhtaudumme siihen, mutta ja joissain asioissa siis ihan varmasti on näin ja se on viisautta ja näin, mutta sitten kuitenkin aika äkkiä elämässä voi tulla myös vastaan niin kuin se hetki, että rajat, että elämä onkin monimutkaisempaa, että se ei ole ihan meidän vallassa, miten me asennoidutaan tai näin, niin silloin ikään kuin sellaisen hengissä säilymisen kannalta tuntuisi tärkeältä, että toivo ei ole vaan mun niin kuin asenne tai luonteenpiirre tai valinta, vaan että se olisi ikään kuin minusta ja luonteestani riippumaton. Että ikään kuin toivo olisi olemassa, vaikka minä olisin juuri nyt aivan toivoton. Että ainakin tiedostaisi sen, että vaikka minusta tuntuisi miltä, niin se ei ole koko totuus siitä toivosta ja sen olemassaolosta tai olemattomuudesta. Niin. Ehkä loppujen lopuksi kuitenkin niin kuin useimmiten, kun puhutaan toivosta, silloin puhutaan toiveesta ja toiveikkuudesta jonkun yksittäisen asian suhteen. Eikä niin kuin kokonaisvaltaisena elämän asenteena. Niin. Ja se, että onko toiveikas sen suhteen, että joku tietty asia järjestyy, niin sitten jos se ei järjestykään, niin se ei tarkoita sitä, että kaikki toivo on mennyttä. Tai maailma kaatuisi siihen. Niin, maailma kaatuisi. Tietysti tässä suhteessa juuri ihmiset voi olla hyvin eri tavalla rakennettuja. Ihan varmasti. Ja siinä myös helposti tulee sellaista kasautumista, että jos sulla on aina taipumus niin kuin ennakoida sitä pahinta ja pelätä sitä pahinta, niin kyllä se sitten niin kuin kertautuu semmoiksi aika raskaaksi elämän asenteeksi tietysti. Joo. Ja jos sä aina vaan toivot parasta, niin sekin voi olla sitten ehkä ihmisten kanssa jossain kohtaa rasittavaa, että vaikka ihan kaikki menisi päin mäntyä, niin sä oot aina silleen, mutta hei, ehkä kuitenkin. Että tämä on vähän semmoinen kaksipiippainen juttu, että mikä on optimaalista. Niin. Semmoinen muotitermi, joka, en tiedä, onko se muotitermi, mutta aika paljon nyt
sanotaan, että viimeisen 10 vuoden aikana ainakin tullut korviin tämä sana resilienssi. Kyllä, tämmöinen niin kuin jotenkin kyky sopeutua eri elämän tilanteisiin. Tai miten sä sen suomentaisit? Toi on hyvä ja sitten kyky niin kuin selviytyä vaikeuksista tai kestää niitä. Tai elää kriisin yli ja pysyä jollakin tavalla koossa tai palautua. Ehkä se niin kuin tämä resilienssi liittyy myös tähän toiveikkuuteen, että mä muistan jossakin vaiheessa kuuleeni semmoista vanhemmasta ihmisestä, josta niin kuin hautajaisten yhteydessä oli läheiset puhunut ja muistellut häntä. Ja hänelle oli ollut tyypillistä, hänen elämänsä oli ollut vaikea. Hän oli elänyt sota-aikaa ja hän oli menettänyt lapsia ja oli paljon vastoinkäymisiä. Mutta hänellä oli ollut tapana sanoa, että no nyt on tämmöistä ja joskus sitten on toisenlaista. Ja se on ehkä aika resilientti elämän asenne. Niin. Ja siihen sisältyy siis toivo siitä, että okei, nyt menee huonosti, nyt on pitää kärsiä tätä, mutta ehkä jonakin toisena päivänä on toisenlaista. Liittyykö toivo ylipäätään aika vahvasti siihen, että mikään asia tässä maailmassa ei pysy ikuisesti? Ei mikään tunne, ei mikään elämäntilanne, ei mikään, vaan aina jotenkin elämä virtaa eteenpäin ja on se mahdollisuus, että tulee nurkan takaa jotain parempaa. Niin, tai ylipäätänsä se, että kaikki on katoavaista. Että sekin tavallaan itämaisissa uskonnoissa haetaan lohtua siitä, että niin kuin tuo George Harrison biisissään laulaa, että all things must pass, kaikki asiat menevät pois, kaikesta on luovuttava. Että onhan se tavallaan semmoinen, silloin kun menettää jotakin, niin muistuttaa, että kaikkihan menee. Näin on. Sitten mulla tuli joku tämmöinen usko- ja toivo-analogia mieleen myös siellä keittiön pöydän ääressä, kun mä pähkäilin tätä teemaa etukäteen ja niin kuin mietin tätä, että tästä uskosta jotkut ajattelee, että se pitää niin kuin ottaa vastaan jotenkin henkilökohtaisesti, jotta voi pelastua ja pitää tehdä uskon ratkaisu, suorittaa joku tämmöinen oma tietoinen valinta. Ja tunnistan, että itse vierastan yhä enemmän ja enemmän tämän tyyppistä niin kuin ajattelutapaa. Niin ikään kuin toivon suhteen on vähän samanlaista, että jotkut ajattelee, että se toivo pitää niin kuin valita. Se pitää ottaa vastaan. On niin kuin tämmöisiä elämäntaitovalmentajia, jotka niin kuin kertoo, miten sä voisit niin kuin jotenkin ottaa elämän asenteeksi tämän toivon nyt tällaisella omalla valinnalla. Ja jumppaat nyt psyykkestäsi semmoisen toiveikkaan psyykkeen. Niin. Ja sitten taas ikään kuin toiset ehkä haluaa uskoa, että se toivo kuuluu myös heille, jotka eivät juuri nyt jostain syystä pysty toivomaan. Tai itse huomaan ajattelevani niin, että toivo kuuluu ehkä ennen kaikkea jotenkin niin kuin heille, joilla on siitä vajausta. Niin. Että. Niin. Joo, kyllähän se tietysti niin kuin ahdistava ajatus on, että se on itsestä kiinni. Niin. Että tsemppaa itsesi nyt vähän toiveikkaammaksi. Älä ole luuseri. Niin. Ja varsinkin mitä kohtuuttomampi elämäntilanne, niin sen hurjemmalta tuntuu sen tyyppiset ulkoa annetut ohjeet. Totta kai sisäisesti, jos sulla itselle tulee sellainen olo, että nyt mä vaan päätän niin kuin asennoitua, että yritän etsiä jonkun myönteisen jutun, vaikka tämä kaikki kaatuu ympärillä, niin se on tosi hieno ja fine, mutta ikään kuin ulkoapäin on vähän vaikea mennä sanomaan, että sun pitäisi. Kyllä, joo. Jos surevalle sanoo, että sun pitää päästä tuosta surusta irti, niin se on melkein väkivaltaa. Kyllä. Jos oikein näen, niin sä olet meidän soittolistalta täältä, Körttiradion soittolistalta, valinnut seuraavaksi Liisa Tavia. Eikö hän juuri aivan äskettäin edes mennyt? Joo, kyllä tämmöinen ikävä uutinen tuli, että Liisa Tavio
on kuollut 67-vuotiaana. Aika nuorenakin. Niin, inhimillisesti katsoen liian varhain, niin kuin monesti joudutaan sanomaan. Liisa Tavin ääni ja monet laulut liittyy mun nuoruusaikaan ja tämä laulu Uuteen aamuun taas, niin se kyllä sisältää jotakin syvää toiveikkuutta. Näistä biisivalinnoista, kun Körttiradio on Körttiradio, niin tietysti me tässäkin ohjelmassa soitetaan selkeästi hengellistä musiikkia vielä jossakin vaiheessa, mutta kaikki nämä biisit eivät ole selkeästi hengellisiä biisejä. Mutta mä ajattelen musiikista sillä tavalla vähän niin kuin Juhani Rekola kaikesta taiteesta, että kaikki taide on uskonnollista taidetta. Kaikki kertoo ihmisen elämästä. Ja mä itse ihastuin Jiri Kurosen muun muassa Kaihon karavaanista tutun muusikon ajatukseen, jonka mukaan on olemassa vain hengellistä ja hengetöntä musiikkia ja sen jälkimmäisen kanssa hän ei välitä olla tekemisissä. Niin, ja että just hän ei kanssa yhtään pidä tästä rajasta hengelliseen ja maalliseen, vaan että ikään kuin kaikki musiikki, joissa nyt ylipäätään on henki, niin on myös jollain lailla hengellistä. Joo, mutta sitten toisaalta tiedostan vahvasti kyllä senkin, että se kokemus musiikista on tavattoman henkilökohtainen. Todella. Että se liittyy meidän henkilöhistoriaan ja sanat avautuu eri elämänvaiheissa eri tavoin. Ehkä säveletkin jopa. Säveletkin puhuttelee ihan eri tavalla eri ihmisiä. Ja mä joskus muistan nuorena, kuinka joku kaverin kanssa kiivailtiin sitä, että mikä on hyvää musiikkia ja mikä on huonoa musiikkia. Ja mulla meni liikuttavan kauan ennen kuin tajusin, että se yksittäinen kappale, joka puhuttelee minua niin tavattoman voimakkaasti, niin se voi toiselle olla ihan mitätön ja diipadaapaa, koska hänellä ei ole sitä samaa historiallista viitekehystä sen kappaleen suhteen. Hän ei ole kuullut sitä samassa herkässä iässä, minkä minulle sattui. Hänellä ei ole ehkä muistoja, tunnemuistoja siitä ihastuksesta, mikä oli silloin käynnistä. Jotain tämmöisiä. Meille niin valtavasti semmoisia henkilökohtaisia juttuja. Mulla liittyy Liisa Tavin ääni, liittyy sinne mun nuoruusvuosiin, 80-luvun opiskeluihin ja niihin kuvioihin Helsingissä. Kun oli vähän hukassa, oli maalaispoika tullut kaupunkiin. Ja silloin monessa opiskelijaboksissa soi muun muassa vähän semmoista isosiskon roolia minun elämässäni näytellyt Kaija. Niin hänen asunnossaan kuunneltiin usein Liisa Tavia. Ja tämä Uuteen aamuun taas, niin kyllähän siinä puhutaan toivosta ihan selvästi. Kuunnellaanpa se. Liisa Tavia Uusi aamu. Mulle olikin tämä ihan uusi kappale. En ole itse kuullut, mutta kaunis oli. Joo, kyllä se on puhutteleva. Ja mulla oli lippa vinossa ja ääni saattoi kuulua vähän epämääräisestä suunnasta. Mutta niin. Nyt on ojennuksessa jälleen. Joo, kyllä toivon, että Liisan musiikki muistetaan ja ehkä uudet ihmiset löytävät. Musta tuntuu, että se on ollut vähän ansaitsemattomasti unohduksissa tämä artisti. Joo. Kyllä. Semmoista on myös miettinyt tähän toivon teemaan liittyen, että mä oon jotenkin päätynyt sellaiseen ajatukseen, että ihminen jaksaa elää sen takia, että se ei tiedä etukäteen, että mitä kaikkea elämä sen niin kuin eteen heittää. Että ikään kuin toivo lepää sen varassa, että tämä elämä on salattua ja me ei tiedetä, että mitä kaikkia ahdistuksia ja vastamäkiä niin kuin edessä on. Tämähän on vähän semmoinen, että tästä on useita versioita siitä tarinasta, että ihminen tapaa ennustaja, joka voi kertoa sen, että koska sinä kuolet tai että miten sulle käy.
ja miten traaginen juttu onkaan se, jos saa tietää, miten tavallaan niin kuin elämä menee pilalle sen takia, vaikka siinä olisi ehkä vuosia niin kuin luvassa hyvää elämää, mutta että se tieto siitä, että miten tämä tulee päättymään, niin se pilaa kaiken. Kyllä, ja sitten se ei ole pelkästään vaan myös se, että vaikka kaikki päättyisi lopulta hyvin, niin silti voi olla, että jos etukäteen tietäisi, että mitä kaikkea siinä välissä on, niin ei niin kestäisi sitä ajatusta. Aattelisi, että mä en selviä. En kerta kaikkiaan niin selviä. Mutta sitten kun ne tulee niin pala kerrallaan ja vähän puun takaa, niin itse asiassa tähänkin liittyen sieltä mun muistikirjoista löytyi tämmöisen kirjailija Ulla-Leena Lundbergin semmoinen romaanikatkelma semmoista kirjasta kuin Tsökkarin Anna. Ulla-Leena Lundberg kirjoittaa näin, että jos ihminen etukäteen saa selville, millaiseksi hänen elämänsä tulee muotoutumaan, hän ei jaksa elää. Mutta kun elämä on salattua ja ihminen tuntee toivoa, vaikka hänestä Annan tavoin tuntuisikin, että tuo toivo repii hänet riekaleiksi, niin kaikesta huolimatta hän pystyy elämään. Eli tavallaan se ajatus oli se, että se toivo ei edes välttämättä ole kannattelevaa, vaan jopa repivää, mutta kun ei kaikkea tiedä, niin sitten jaksaa ja selviää. Että Niin. Ikään kuin tämän toivon ja tietämättömyyden varassa sitten selviää elämän isoista vastoinkäymisistä ja kivuista. Semmoista, mistä ei olisi voinut kuvitellakaan ehkä selviämässä, jos olisi tiennyt, mitä tulee. Ja sitten mä myös ajattelen sillain, että kun näitä ikään kuin mahdottomasta selviämisen kokemuksia sitten pikkuhiljaa kertyy elämän varrella, vuosikymmenten varrella, niin se omituisella tavalla vahvistaa toivoa. Eli ikään kuin nämä vastoinkäymiset jotenkin paradoksaalisesti vahvistaa toivoa ja tulee jopa ehkä sellainen outo rauha ja luottamus, vaikka tietää, että se rauha voi rikkoutua ihan minä hetkenä tahansa ja voi tulla jotain vielä pahempaa kuin koskaan ennen, niin silti tulee joku outo luottamus siihen, että elämä kantaa. Niin. Joo. Ja, niin, ehkä se on juuri se, että mitä niin kuin vanhempi sukupolvi voi nuoremmalle välittää, että on näitä nähty. On selvitty jotenkin. Niin. Et toki sitten, siis tämäkin on aina pakko tiedostaa, että toisinkin voi käydä, että onhan tässä näitä esimerkkejä, että hyvinkin nuoret ihmiset eivät vaan jaksa elää, että ikään kuin ne vastoinkäymiset voi myös musertaa ja jopa sammuttaa sen elämän liekin. Ja sekin on sellainen niin kuin fakta, mitä ei voi kiistää eikä voi niin kuin juosta pakoon. Eli aina niin kuin vastoinkäymiset eivät toki vahvista niin kuin toivoa ja rauhaa ja luottamusta, vaan voi mennä ihan päinvastoin. Ja se on niin kuin semmoinen asia, mikä hyvin hiljaiseksi vetää. Mutta että tavallaan just se, että se toivokin jakautuu epäreilusti. Kyllä. Tässä elämässä, mutta jos nyt ikään kuin tähän myönteiseen toivon paradoksiin vielä niin kuin jotenkin takertuisi, niin mitä sä, ootko itse kokenut esimerkiksi sun elämässä sillä tavalla, että jotenkin se, että on selvinyt jostakin pahoista vaiheista, niin olisi niin kuin jotenkin lisännyt semmoista luottamusta tai toivoa, vai minkä tyyppisesti sä itse oot rakennettu tässä suhteessa? Kyllä se varmasti näin on. Mä uskon, että vaikeuksien läpi eläminen kyllä rakentaa sitä resilienssiä. Ja se elämän kokemus tuo semmoista juuri ajatusta siitä, että ennenkin on ollut vaikeita aikoja. Mä muistan, kun tuossa oliko se nyt 2010-luvun loppupuolella, kun alkaisi näyttää siltä, että tulee vakava lama. Mä nyt ihan tarkkaan, nämä lähihistorian jutut on vähän vaikeita, mutta olisikohan se ollut silloin tämä yhden pankkiryhmän kaatuminen, josta käynnistyi sitten esimerkiksi Amerikassa tämä asuntokriisi, asuntokaupan syvä pudotus, joka vaikutti sitten monella tavalla myös Suomeen. Ja silloin sitten
jotkut toimittajat kyseli muun muassa herättäjän yhdistyksen suunnasta, että mitäs olisi nyt niin kuin sanottavana ihmisille, jotka Ehkä pelkäsi jotain 90-luvun laman toistumista ja niin, ne traumat avautui. Niin. Ja ehkä oli ihmisiä, jotka ei välttämättä niin kauhean hyvin muistanut sitä 20 vuoden takaista. Ehkä he ei ollut vielä siinä iässä, että he olisivat niin kuin tiedostanut sitä, että mitä tapahtuu. Oli uusi sukupolvi. Sekin. Mä muistan silloin jossakin keskustelussa tuoneeni esiin sitä, että kun oma kokemus, meidänkin perhettä se 90-luvun lama kosketti aika kovaa, että me maksettiin todella hurjaa korkoa ja oli työttömyyttä ja lapset oli pieniä ja elettiin aika vähällä. Ja kuitenkin siitä selvittiin, kun silloin tuli semmoisia tilanteita vastaan, että näytti siltä, että esimerkiksi toinen jää työttömäksi ja se muutoksen, ennen sitä muutosta niin tuli semmoinen kysymys, että kuinka ihmeessä me selvitään tästä. Ja sitten kun sitä muuttunutta tilannetta alettiin elämään, niin se ei enää tuntunutkaan niin vaikealta. Että se monesti se luopuminen jostakin, mihinkä on totuttu, esimerkiksi että elintasoa pitää vähän laskea, niin se tuntuu etukäteen paljon pahemmalta, mitä sitten siinä tilanteessa, kun sitä eletään. On tietysti semmoisia menetyksiä, semmoisia luopumisia, joittenka kipu jatkuu. Mutta tavallaan niinkin voi käydä, että niin havahtuu siihen, että vähemmällä pärjää yllättävän hyvin. Niin, kyllä. Niin. Kyllä. Joo. Mutta se, että tämmöiset, niin, sä olit kirjoittanut tuonne muistilappuihin, että valo vahvistuu, kun on päässyt riittävän monesta pimeydestä läpi. Mulla tuli mieleen, mä oon lueskellut tuossa talvisaikaan Nick Caven kirjaa Usko, toivo ja kuolema, tai se on Nick Caven ja Sean O'Haganin keskustelukirja. Ja tämä Nick Cave, joka on australialaissyntyinen muusikko, lauluntekijä, runoilija oikeastaan, niin hänen elämänsä kohti semmoinen tragedia, että hänen poikansa kuoli onnettomuudessa, putosi jostakin jyrkänteeltä, 15-vuotias poika. Okay. Ja tämä oli kaksospojista toinen. Ja tämä Nick teki tämän jälkeen oikeastaan varmaan niin kuin semmoisen valinnan, että hän ei sulkeutunut, vaan hän on niin kuin julkisuudessa puhunut paljon siitä surusta. Ja tässäkin kirjassa kertoo paljon siitä, että mitä hän vaimonsa kanssa kävi läpi sen tilanteen jälkeen. Joo. Ja liikuttavalla tavalla puhuu myös siitä, kuinka hän lähestyi sitten uudestaan kristinuskoa, joka on aina ollut hänen elämässään jollakin tavalla. Hänen esimerkiksi 80-luvun laulutekstit on aika rujoa, aika synkkää, aika vihaista runoutta, mutta kyllä siellä Jumala aika paljon esiintyy. Ja yksi tärkeä kokemus, mistä hän puhuu siinä kirjassa on, että ihmisten yksinkertainen myötätunto oli pysäyttävää. Kertoo semmoista tilanteesta, että pian tämän traagisen onnettomuuden jälkeen, josta tuli tietysti nopeasti niin kuin julkinen asia, niin hän asuu Englannissa ja hän meni siellä lähikauppaan, niin tuntematon nainen oli vaan yksinkertaisesti osoittanut myötätuntoa ja osanottoa. Ja hän kertoo, että se oli vilpitön ja lämmin ihmisen huomio-osoitus, joka liikutti häntä tavattomasti. Ja hän tajusi, että ihmiset oikeasti niin kuin myötä elää ja tuntee voimakkaasti. Ja tässä kirjassa hän jossakin keskusteluvaiheessa puhuu siitä, että kun hän nuorena oli semmoisissa porukoissa ja oli itsekin mukana vähän semmoisessa ajatuksessa, että maailma on paskapaikka ja ihmiset on
typeriä ja hän tunsi vihaa. Niin nyt hän puhuu siitä, että jos haluaa muuttaa maailmaa, niin sitä pitää rakastaa. Se on aika puhutteleva ajatus. Hän on tehnyt, mä taisin viime vuonna soittaa myös tältä samalta levyltä, jossa hän on tehnyt tekstejä. Tämä on, levyn nimi on Litanies. Ja siinä on Nicholas Lensin sävellyksiä, mutta Nick Caven sanat. Ne on siis rukouksia ja yksi rukous on litania Jumalan poissaolosta. Litany of Divine Absence. Kuunnellaanpa se. Where are you? Tämä on Körtti-radio. Tykkäsitkö? Herättävä podcastia tuottaa Herättäjäyhdistys. Voit tukea podcastin tekemistä ja muuta Herättäjäyhdistyksen kotimaan työtä esimerkiksi MobilePay-numerolla 49781. Muut lahjoitustavat löydät osoitteesta www.h-y.fi/lahjoita.